Tervetuloa taas mukaan meidän sosiaalilääketieteen sarjan pariin. Tämä on nyt jo 7. osa. Tänään me pureudutaan aiheisiin, jotka on tosi keskeisiä Suomen terveydenhuollossa ja varmasti tärkeitä myös sinulle. Eli puhutaan sähköisestä resepteistä, potilastietojen suojasta ja niistä kantapalveluista. Lähdetään liikkeelle. Aloitetaan vaikka siitä sähköisestä lääkemääräyksestä, siis e-reseptistä. Sehän on nykyään se pääasiallinen tapa määrätä lääkkeitä Suomessa. Joo, juuri näin. Ne perinteiset paperireseptit ne on melkein kokonaan jäänyt toiskäytöstä. Eli kun lääkäri määrää sulle lääkkeen, se tieto tallennetaan sähköisesti, se menee valtakunnalliseen reseptikeskukseen. Reseptikeskukseen, okei. Joo, ja se reseptikeskus on taas osa sitä laajempaa kantapalvelujen kokonaisuutta. Selvä, eli ei enää paperilappuja taskussa. No ei juurikaan. Se sähköinen muoto on itse asiassa paitsi kätevämpi, niin myös turvallisempi. Ajatellaan vaikka niitä vanhoja käsialaongelmia. Aivan, se on hyvä pointti kyllä. Mutta miten sitten sinä itse potilaana näet ne omat reseptisi? Mistä tiedät, mitä on määrätty ja onko se vielä voimassa? Sitä varten on olemassa oma kanta. Se on semmoinen henkilökohtainen verkkopalvelu. Sinne kirjaudutaan tietysti turvallisesti, ja sieltä sä näet kaikki ne sun sähköiset reseptit. Sekä ne, mitkä on voimassa, että ne vanhentuneet. Okei, eli sieltä löytyy koko historia tavallaan. Kyllä, ja näkee myös sen, mistä apteekista ja milloin lääkkeet on haettu. Ja tosi kätevää on se, että Omakannan kautta voi myös pyytää reseptin uusimista. Sekin hoituu sieltä. Joo, ja sitten vielä yksi tärkeä juttu Omakannassa. Sä voit hallinnoida niitä sun tietojen luovutuslupia. Eli päättää, kuka sun tietoja saa katsoa sieltä kannasta. Juuri niin. Ketkä terveydenhuollon toimijat saa niitä nähdä? Kuulostaa tehokkaalta ja antaa potilaalle aika paljon kontrollia. Mutta tämä viekin ajatukset siihen tietosuojaan. Potilastiedothan on todella arkaluonteisia. Miten niiden suoja on järjestetty tässä kaikessa? Aivan. Tämä on ihan ykkösasia. Potilastiedot on siis erityisen arkaluonteista dataa ja niiden suojaamiseen kiinnitetään todella paljon huomiota. Lääkärillä ja toki muillakin hoitoon osallistuvilla on ihan lakiin perustuva velvollisuus paitsi kirjata tiedot oikein, myös säilyttää ne turvallisesti. Ja kaikkein tärkeintä tässä on se ehdoton salassapitovelvollisuus. Mitä se salassapitovelvollisuus tarkoittaa ihan niin kuin käytännössä? Kenelle tietoja ei saa kertoa? No se tarkoittaa sitä, että lääkäri tai hoitaja ei saa ilman sun nimenomaista lupaa paljasta kenellekään ulkopuoliselle yhtään mitään. Siis mitään sellaisia tietoja sun yksityis- tai perhe-elämästä, mitä hän on siinä työssään saanut tietää. Kenellekään ulkopuoliselle? Kenellekään. Ja tämä on tärkeää huomata. Ulkopuolisia ovat tässä yhteydessä myös sun omaiset. Ai jaa, eli ei edes perheen jäsenille. Ei, ilman sun omaa suostumusta. Tämä velvollisuus on todella tiukka. Ja se ei muuten pääty, vaikka se lääkäri jäisi eläkkeelle tai lopettaisi työt. Se on elinikäinen. Vau, se on kyllä vasva suoja. No mutta kuka sitten siellä terveydenhuollon sisällä saa näitä tietoja käsitellä? Ei kai kuka tahansa lääkäri pääse kurkkimaan. Ei todellakaan pääse eikä saa. Niitä sun potilastietoja saa käsitellä ainoastaan ne terveydenhuollon ammattilaiset, jotka oikeasti osallistuu sun hoitoon. Eli täytyy olla voimassa oleva hoitosuhde ja ihan perusteltu syy niitä tietoja katsoa sen hoidon kannalta. Uteliaisuudesta katselua on ehdottomasti kielletty. Selvä periaate. Mutta miten tätä valvotaan? Miten varmistetaan, ettei kukaan riko sääntöjä? Tässä ne digitaaliset järjestelmät on avainasemassa. Joka kerta, kun joku katsoo tai käsittelee potilastietoja, siitä jää automaattisesti jälkijärjestelmään. Sitä kutsutaan logimerkinnäksi. Logimerkintä, okei. Joo, ja näistä logitiedoista voidaan sitten jälkikäteen tarkistaa ja selvittää, kuka tietoja on katsonut, milloin ja mitä tietoja on katsottu. Tämä logivalvonta on ihan keskeinen osa sitä, että tietosuoja ja potilaan luottamus säilyy. Eli siellä on tavallaan sisäänrakennettu vahtikoira järjestelmässä. Tavallaan joo, juuri niin.
Hyvä. Palataan vielä ihan hetkeksi niihin kantapalveluihin. Mainitsit sen reseptikeskuksen ja Omakannan. Onko kanta vielä jotain muutakin? Kyllä on. Nämä on ne ehkä potilaalle näkyvimmät osat, mutta kanta on laajempi kokonaisuus. Ihan keskeinen osa on myös potilastiedon arkisto. Sinne terveydenhuollon yksiköt tallentaa potilaskertomuksia ja muita tärkeitä hoitotietoja. Eli sinne kerääntyy kaikki tieto eri paikoista. No, tavoite on, että sinne kerääntyisi vaiheittain yhä laajemmin tietoa, niin että tulevaisuudessa, sun luvalla tietysti, eri hoitavat tahot näkisivät kokonaiskuvan. Se parantaa hoidon jatkuvuutta ja laatua, kun ei tarvitse aina aloittaa alusta. Joo, se on järkevää. Eli yhteenvetona voisi sanoa, että nämä sähköiset palvelut, e-resepti ja kanta, tehostaa toimintaa ja parantaa tiedon kulkua. Mutta samalla se potilaan yksityisyys on tosi vahvasti suojattu ja sitä valvotaan tarkasti esimerkiksi logitiedoilla. Juuri näin. Ja Omakanta antaa sulle itsellesi välineet hallita omia tietojasi. Kyllä. Tässä oli tällainen tiivis katsaus näihin tärkeisiin juttuihin. Toivottavasti tämä selkeytti vähän näitä sähköisten reseptien, potilastietojen suojan ja kantapalveluiden periaatteita Suomessa. Jos sulle heräsi jotain kysyttävää tästä aiheesta tai haluat muuten vain jakaa ajatuksia, niin laita ihmeessä kommenttia tämän videon alle. Olisi tosi hieno jatkaa keskustelua siellä. Joo, ja muistutetaan vielä, että näiden käytänteiden tunteminen on tosi tärkeää. Ei pelkästään sun tulevassa työssä, jos olet alalle suuntautumassa, mutta voi olla hyödyksi myös tenteissä tai vaikka laillistamiskokeessa. Aivan totta. Kiitos, että kuuntelit meitä tänään. Ja hei, mietittäväksi voisi jättää vielä sellaisen ajatuksen, että miten näitä digitaalisia terveyspalveluita ja potilastietoja voitaisiin tulevaisuudessa kehittää vieläkin paremmiksi. Niin, että ne palvelisivat sua potilaana entistäkin paremmin ja yksilöllisemmin, mutta se tietosuoja pysyy silti ihan yhtä rautaisena. Pohditaan sitä. Mutta nyt toivotamme sinulle oikein terveitä ja rauhallisia päiviä.